Hello you guys! Vai miten se mun sanoo? Mä tulin just äsken töistä, mä niin kuin ajoin tässä näin. Ja kävin parkkeamassa polkupyörän tonne kämpää eteen. Ja sitten lähdin kävelemään tänne. Mulle tuli tänään kello 11 avauttia rallaa on tekstiviestinä, että mulle on saapunut paketti. Ja se on hyvä juttu. Mulle on saapunut Tomanilta paketti. Mennään sitä lyhyempää reittiä. Kello on nyt jotain tyyli about 5. Mä pääsin töistä, mä oon ollut koko ajan töissä siivoamassa hallilla. Event Worksille. Ja niin. Just gonna pick up my packet. What am I gonna do with my life? Yeah, boy. Tämä on siis Tomanin paketti, minkä mä tilasin heinäkuun isoilla palkoilla, koska mä olin koko heinäkuun töissä. Siinähän meillä saman tien näkyy heti pääpalkinto. Demon Drives! Ja tuolla näkyy jotain pientä. Se tuntuu, että me taitaa aloittaa kuitenkin nää pienillä ensimmäisenä. Se on Jacksonin poja. What the fuck, Fender? No! Musik stuff. Musik stuff. Das Magazin für Musiker und Techniker. Eurovision. Maximale Stringkeit für das Negatives. What? Kaikki on saksaksi! I cannot read Germany. This on bullshit. Nye. Hey, here it is. Jacksoni tarra. Alle 5 euroa maksoni oli pakko ostaa samalla. Yeah, it's beautiful. Ja sitten itse kakkuun. No niin. Puiks. Thank you. Demon Drive. Eliminator. Heavenly feel wickedly fast. Duo deck footboard that bend. Converts quickly from shortboard to longboard for your choice of feel. Bitter stroke adjustment. But bend. A choke of two positions for fine finesse or power. Simply loosen the clamshell to change position. Direct link adjustment. The rear position provides a heavier feel. Loosen the K-bolt and more. Move to the front position for lighter feel. Footboard height adjustment. Mä oonko sitä jaksa lukea näitä kaikki? Click, clock, click, clock, click, clock. Click, clock, spring tension, control. Correct beaters, belter height adjustment, adjustable traction blade, pivoting hoop clamp, multifunctional drum key, Z-link, joo, tämä on kiva, nämä Z-linkit vasta. U-joints, zero latency, Z-link, U-joints, prevents. Miksi tämä on tälleen epäselvä? Tarkenna kamera, please. Thank you. Kuvakulman vaihto completed. Laatikon avaus voi alkaa. Teinköhän tämä avata? Tämähän niinku, tuo etukainen kuva ehdottaa, että se avattais tälleen näin. Mutta sitten niinku nämä tässä ehdottaa, että avattais toisinpäin. What the fuck am I supposed to do with this? Täällä on jotain soraa täällä sisällä. Nää on tämmösiä hopeisia pieniä palloja. Paljon tällaisia hopeisia pieniä palloja. Ne on varmaan jotain myrkkyä. Jotain niinku avonaista silikapaskaa. Tää sisältö ei edes haise niin kovin pahalta. Tää haisee jotain niinku ilmapallolta. Hankalin unboxing ikinä! Tule ulos sieltä! Ah!
Kyllä! Now we can do the opening. There is the Z-Link. Nice placement. It's so beautiful. Pretty nice feeling already. Moves nicely. Yes. Oh, I like this. Instructor. Stop. Yes. Here is the beaters. Oh, they are nice. Napsu on tärkeä. Täällä on jotain Ninja Bearin oilia. Mutta siellä on siis jotain tommoista kaunista ainetta. Using your product safely. Lisää ohjeita. Quick setup manual. Ettehän te nää mitään. No, ottakaa paikka. Suit. Sieltä niin. Kaikki olemassa. Speed setting, eli factory setting. High speed and accuracy. Älä nyt tapaa treenasi. Tommosia asioita. Oversetting. Asioita. Light setting. Light feel and power. Jep. Sillä tavalla. Siellä on kaksi eri kokoista kuusiokulma-avainta. Ja sitten täällä on jotain tarravelkkaraa täällä. Kaksi kuusiokulma-avainta ja tarravelkkaraa. Nice. Nice. Joo. Kyllä! Onkos täällä mitään? Mä saan tässä tämmönen erikoispussikin vielä. Täällä ei ollut mitään. Huhuhuhu, se oli paketti. Ui kauja, mikä määrä hopeisia palloja tässä mun penkillä nyt on. God damn it! My life is falling apart. Raapan ja loppuun vielä on. Whatever you do, don't scratch the new pedal. Ai että tämä on kaunis! Ja silleen vaikka tämä nostaa näin päin, niin tämä, tämä niinku pedaaliosa ei liiku minnekään. Ai että kun on nätti. Koskettaa näitä jousia, niin ei tule mitään öljyä käsiin. Tämä on olennainen. Tämä toimii todella hyvin. Tämä on nätti. Kaikki on niin maan perusteellisen nättiä. Anna sille suuret mammiin rakkeat. Kyllä. Tosin. Jos huomaatte, niin nämä kaksi on vähän eri asennus. Mutta sitten kun siihen laittaa sen toisen pedaalin paikalleen, niin ehkä toi sitten liikahtaa ton verran tonne päin. I love it. Kyllä. Tää oli niinku oikeastaan tässä. Paita ja... No voi pikku. Nyt ne kaikki pallot putos sitten sieltä laatikossa. Mutta boksi oli ja... Paita oli ja tarra oli ja... Pedaalit oli. Minä oon happy. Unboxing over. JS. Juveri S. Etila. Gida ja guida. En mä kiitä. Aivan sama. Lopeta! Harjaamalla! Lopeta! Harjaamalla!